Annan Amatööri Fitnesspäiväkirjasta moikka! Mukavaa maanantai-iltaa kaikille. Oon tosiaan tällä hetkellä täällä Lappeenrannassa työmatkalla. Tänne aukeaa uusi Lifein myymälä, niin ollaan täällä sitten laittelemassa myymälää kuntoon ja katsomassa, että lähtee hommat rullaamaan niin kuin täytyy. Meillä on pitkä päivä takana, kuten saattaa ehkä kuvasta nähdäkin, että aikamoista tohinaa. Ajattelin kuitenkin lähteä testaamaan salin pitkän päivän päätteeksi ja teki oikeastaan ihan tosi hyvää, koska vaikka väsytti, no sitten kun sai ruokaa päivän jälkeen, niin sitten tuntui, että poveria vielä riittää. Ja sitten kun aika paljon tuli tänään tehtyä tietokoneella hommia, laitettua tuotteita ja sellaista, niin sitten oli oikeastaan ihan kiva tuossa saada vähän kroppaa auki. Nyt on ensimmäinen kerta, kun on salilla vappuaaton jälkeen. No sen kyllä huomaa, mutta ei se mitään. Tiesin, että tämmönen tauko tai ainakin repaleisempi viikko on tässä tulossa, niin se on nyt ihan fine. Ei haittaa yhtään. Koko ajan kuitenkin touhottaa tuolla menemään. Niin tein treenin tässä Sokosaten Lappeen salilla. Vähän tästä voin vilauttaa miltään apua, miten tää etukamera on päällä, niin miten me pitää näyttää. Näkyykö sieltä mitään? No kuitenkin ihan jees tämmönen hotellin sali. Aika harvoin näitä tulee sitten loppujen lopuksi käytettyä kuitenkaan, mutta ihan kiva oli tuossa treenällä. Ei nyt mikään kummonen, mutta esimerkiksi käsitreenin sai ihan jees tehtyä. Ja eipä oikeastaan muuta, ajattelin, että ihan tämmöset pikamoikat vaan videolla teille tuun kertoilee. Mulla on oli selfie-tikku mukana, mutta se oli kiva siihen asti, kun se toimi, ennen kuin se hajosi. Elikkä tää tarina loppui tänne Lappeenrantaan. Pakko kyllä hankkia uusi, koska on tuohon vempeleeseen niin koukussa. Mutta nyt musta tuntuu, että mie lähden tonne hotellihuoneeseen suihkuun, ehkä katsomaan niitä varsinaisia fitnesspäiväkirjoja ja lataamaan tämän videon nettiin. Eli katsotaan, onko tää loppujen lopuksi teillä sitten tänä iltana vai huomisaamuna, en tiedä. Toivotaan, että tänä iltana. Ja sitten menen nukkumaan, koska tunnetustihan kun menee aikaisen nukkumaan, niin seuraava päivä tulee aiemmin. Ja huomistahan me oikein ootan, koska mie pääsen hotelliaamupalalle. Hyvää kannattaa odottaa ja sitten kun menee vähän aiemmin nukkumaan, niin se tulee pikkusen nopeammin. Ja hei, sen verran vielä kaikkiin kommentteihin vastaan, kuten jo edellisessä postauksessa sanoin, mutta nyt on vaan ollut semmoista menemistä ja tulemista viime päivät ja tää viikko vielä tonne torstaihin asti, että päivää en lupaa milloin, mutta ehdottomasti vastaan, ehdottomasti jokainen kommentti on tärkeä, niin vastauksia on tulossa. Mukavaa viikkoa ja palataan, moi moi!